Kesä 2021, Ojakatu, Tampere. Ajatelkaamme paikalle taiteilija Kimmo Kaivanto. Kimmo on levoton. Hän rukoilee mielessään sinistä enkeliä, mutta paikalle ilmestyvä Erik Enroth tarjoaa Kimmolle kartonkirullaa. Mala tuohon, Erik tokaisee. Uusien maalauksien aika on kuitenkin mennyt. On rakennettava jotain jo olemassa olevasta, kaivannon jälkeisestä ajasta. Erikin ilmestys on herättänyt kaivannon inspiraation. Hän näkee mielessään vahvoja geometrisia muotoja, diagonaaleja linjoja. Polkupyörä. Mikä onkaan parempi artefakti välittämään Kimmon romanttista vapauden ja yksilöllisyyden ihailua niin, että teos olisi samalla kannanotto kiertotalouden ja luonnon puolesta. Ja kuka olisikaan parempi henkilö pyörää toimittamaan kuin Juhani Harri, tuo vanhojen tavaroiden keräilijä, jolta suurikokoiset polkupyörät jäävät vääjäämättä laatikon ulkopuolelle. Kauko Lehtinen tuo jälleen maalit. Vanha polkupyörä alkaa vähitellen heijastaa tuttua taivaan sineä. Mauno Hartman ehtii vielä todistamaan, miten teräsrungon pinnan luonnollinen korroosio saa väistyä Kimmon vision tieltä. Gunnar Pohjola ja Kari Jylhä pitävät näkemästään. Tavan mukaan paikalle saapuu myös mesenaatti. Lähtiessään mesenaatti ottaa mukaansa siniseksi maalatun polkupyörän ja suojapahvin. Kaikki tapahtuu niin nopeasti. Hetken näyttää siltä, että 4 erityistä kiveä välttyvät nimeämiseltä, sineämiseltä. Arkkusaaren taskukivet.